Kohta starttaa meidän matka Euroopalla kohti Tallinnaa. Mun työpaikka sijaitsee tässä ihan melkein laivan vieressä ja täältä voi katsellakin, että sieltä se laiva saapuu ja päästään kohta hyppäämään sinne kyytiin. Tervetuloa taas mukaan matkalle. Silja Europa on yksi Itämeren suurimmista laivoista. Sinne mahtuu melkein 3000 matkustajaa kerrallaan ja se lähtee länsiterminaali ykkösestä. Tälleen syksyisin on tosi pimeetä, mutta nyt onkin kiva jättää Helsingin valot taakse ja lähteä Itämerelle risteilemään. Meille oli tällä kertaa katettu kannelle 12 kokoustiloihin pientä tarjoilua. Vähän suolapalaa ja aivan ihastuttavia eri smoothieita ja tietysti vähän kuplivaa juomaa. Kannella 12 sijaitsee kiva kylpyläosasto. Tässä on tosi kivat ikkunat ulospäin, valosammalla ja vähän kirkkaammalla säällä voi kivasti katsella sieltä merta. Täällä on saunoja, erilaisia saunoja, myös tilaussaunoja ja porealtaita moneen makuun. Ja tällä Euroopalla on myös kauneushoitola. Tässä on meneillään parafiinihoito käsille ja magnesiumkylpy jaloille. Ja löytyy täältä myös todella hyvä hierontapalvelukin. Euroopalla on muuten ainakin mun mielestä tosi kivat kaupat ja kiva valikoima. Paljon erilaisia kenkiä ja vaatteita naisille, miehille, lapsille, nuorille. Täällä on kelloja, koruja, tietysti kosmetiikkaa. Ja mä oon ainakin itse ostanut täältä laivalta pari tällaista matkalaukkua, mitkä on tosi hyviä. Illallinen syötiin tällä matkalla ja tällä porukalla yhdessä mun lempiravintolassa, eli Tavolaatassa. Täällä on muuten aivan taivaalliset alkupalat, mitä kannattaa jakaa ja maistella koko pöytäseurojen kesken. Kaikki oli ihan superhyvää. Ja koska tällä matkalla oli mukana blokkaajia, niin tietysti kaikkea piti kuvata koko ajan ja jatkuvasti. Huomenta Tallinnasta. Tultiin tänne Kadriorgin puutarhaan ja tuolla takana näkyy Kadriorgin palatsi eli Kadriorgin taidemuseo. Me mennään kohta porukalla tutustumaan sinne ja sitten siellä on semmoinen romanttinen valokuvaus tällä matkalla mukana oleville pariskunnille. Tosi hieno paikka ja ihana puutarha, vaikka tänään onkin tällainen sateinen päivä. Valokuvaaja Andres Teis ottaa tässä matkalla mukana olevista pariskunnista kuvia täällä upeissa Kadriorgin palatsin puitteissa. Hyvä vinkki muuten, minkä voi toteuttaa itsekin Tallinnassa tämmöinen valokuvaus. Tämä palatsi on rakennettu vuonna 1718 Venäjän tsaari Pietari ensimmäisen kesäasunnoksi. Tässä Pietari ensimmäinen komeileekin itse. Meistä otettiin muuten tällainen kiva ryhmäkuvakin täällä hienossa palatsissa. Seuraavaksi meillä olikin vuorossa jännittävää tekemistä, nimittäin pakohuone, exit room nimisessä paikassa. Meidän huoneen teema oli Dracula. Ennen sinne menoa tavarat jätettiin tuohon laatikkoon ja oli todella kiva kokemus, suosittelen. Meidän ryhmä pääsi ulos sieltä 33 minuutissa. Lounaalle lähdettiin Rottermannin kortteliin, joka sijaitsee ihan Tallinnan keskustan ytimessä. Siellä on aika uusi ravintola, jonka nimi on R14. Tosi kiva sisustus. Tämä koko Rottermannin kortteli on tehty vanhaan tällaiseen tehdasmiljööseen, entisöity. Tosi hienosti viime vuosien aikana. Todella hyvää ruokaa ja hinta-laatusuhde oli aivan erinomainen. Meidän viimeinen kohde oli Nautica-ostoskeskus, joka on tässä ihan D-terminaalin vieressä. Siis todella, kun terminaalista astuu ulos, niin siitä näkee jo tämän kauppakeskuksen. Tämä on avattu ihan tässä hiljattain ja sieltä löytyy lähimmät shoppailupaikat, kun laivalla saapuu D-terminaaliin. Meillä on ollut tosi hauska päivä täällä Tallinnassa. Nähdään taas ensi kerralla. Moi!